Outomies! Tuvoo koirien kanssa kilpaa! Outomies! Suomikaa ulos täältä! Outomies on kunnarruttuneen! Rikollisille minä ruokaan, että sinä olet lähellä. Outomies on kunnarruttuneen! Mitä asiaa poliisilla kunnarruttuneen? Toista yhtä onko tiedä en? Mylläri Huttunen siellä ulkoa! Lautakunta panee sinut köysiä toimittaa Oulun mielisairaalaan. Vieläkö tekee mieli ulvoa? Pahan näköinen paikka. Epiirtelevä ja lapsellinen käyttäytyminen ja... Tohtori,